Uraliin taakse sen juoksevan ja kuuluu vinha läiske tossujen. Miksi niin? Englantiin uskoi Stalin huokaa hiuksiansa repien. Miksi Suomi kuunnellut ei tiltua ja äikiä, vaikka juttu oli soopaa sekä tarpeeksi räikiä? Uraliin, Uraliin, nyt on kimpussa jo itse Suomikin. Auttakaa Iivanaa, Suomen hirmut pian sotkee koko Kaalimaan. Eipä vaan, autta vaan.